No niin, tehdään täällä Markuksen kanssa tätä haastatteluhommaa. Meillä on molemmilla tällaisia vähän paperitehtäviä tässä. Keksitään musiikkia ja kysymyksiä. Mitenköhän mä voisin kysyä tommostakaan, että mitä sanamuotoa mä käyttäisin, kun että onko sulla Lapista jotain sellaisia Lapin samaanijuttuja tai taikajuttuja tai miten, en mä tiedä miten sitä voi kysyä. Ei oo. Ei. Nyt tää kysyä jotain muuta. Miltähän vuodelta tämä Koleriorja on? Löytyykö hyviä kappaleita? Ei. No täytyyhän se vanhalla, kun Rautavarki on kuollut jo 71.